Tässä on lasit lähellä. Nyt näyttää Aniakolla. Shoit vaan. Joo, Jukka kuvaa videota. Oi miten ihanaa. Mun olisi pitänyt laittautua oikein kunnolla. Oho, ei posahtanut. Vähän kevyesti. Jatkaa ammattilainen kyllä. Mä oon pro. Ennenkin avautunut näitä pulloja. Minä inkaan. Synttärisankari tarjoilee meille. Todellakin. Sitä on. Mä lähden pois. Tekis meidän ottaa paita pois, mutta tuossa toi Pois. Hyvä sen tänä päivänä. Pois. Tää oli tää mun lahja. Riptiisi. Mitenhän tää muuten, mä en älynyt ajatella sitä, että kun tällä kuvaa tällainen pystysuunnassa. Ei Jukalle, ei Jukalle. Jukalle on energiajuoma. Ei Jukalle. Ai, niin, ei. Mä nyt saitannassa on vähän joku örri. Kato, se on melkein saman väristäkin. Sinne menee sekaisin ja sitten Jukalle tulee himmeä känni päälle. No en mä tiedä, mun mielestä no on kyllä aika No eri niin, värisiä. skål. Hyvää syntymäpäivää. Vanhus. Hyvää syntymäpäivää, onneksi olkoon. Kiitos. Nyt missä se kokaini? Niin ja ne Se on huorat. tuolla kakussa. Niin. Siellä on niitä. Jaa. Mä vaan hankin tuolta katukaupasta kokaiinia ja laitoin sinne. Joo, tästä kyllä huomaa tämän laadun, että tää on ihan jees. Silleen tämmöstä pasteja ja vähän tämmöstä jauhe. Onpa muuten aika hyvä makusta toi. Maistuu aivan energiajuomalle. Niin. No ei toi kauheasti eroa kyllä. Toi on aika voimakasta ja makeaa. Tää on tosi makeeta itse asiassa. Joo, toi on aika makeeta. Mä voisin haistella. Joo, haistele vaan. Se on semmonen vähän passion fruit. Mainen, tai vissiin siinä pullossa luki. Mun mielestä se on itse asiassa aika hyvä. Fruit. Joo, No ja niin, mä oon juonut tuolla jotain helppoa ja tommosta kyllä joskus. Joo, loistavaa. Sitten meillä ei ollut mitään kunnon alustaa kakulle, niin sitten piti vaan jättää ne tähän ruokajuttuun, mikä on vähän hankalainen. Pohjaa alla. Noin, aseteltu on. Jee. 28. Ui, mahtuukohan täys tänne? Alat ole miehen iässä. Niin, Joo. vihdoinkin. Niin. Niin. Vihdoinkin. Jee. Vaikkei sitä kyllä mistään vielä huomaakaan. Miten niin? Kyllä mulla on karvata kasvaa. Niin. Mä oon kyllä kasvanut aika monta vuotta. Joko on alkanut karvat kasvaa. Joo, nyt on alkanut. Tänä vuonna vasta. Tuntee, miten pallit laskeutuu yhtäkkiä vaan blup blup. Tolleen vaan plup plup. Joo, boulut laskee. Tää on varmaan aika makeeta. Varmasti. Mä en edes maistanut sitä vissiin. Ai jaa. Vaikka kyllä sitä kermajuttu ehkä välillä. No se oli hyvä kyllä. Onko? Joo. Hyvä. Great. Jee, hyvä. Mä yllätyin, että se edes onnistui tolleen, että se pysyy kasassa. Niin mitä tää oli? Daime Se juusto. oli valkosuklaa daim kappale. Mm. Joo, tää on tosi jees. Kannattaa Jukka maistaa. On kyllä. Joo, kyllä. Totta kai. Totta kai. Nyt Jukka maistaa, sehän on selvä. Mutta minä olen kuvaaja, niin minulla on hässäkki. On kyllä ihan sika hyvä. No.